Hei, haluaisin vuokrata auton. Voinko kysyä muutaman asian? Totta kai. Kysy vain. Miten voin auttaa? Onko vuokra-autossa vakuutus mukana? Kyllä. Perusvakuutus sisältyy aina hintaan. Mitä vakuutus kattaa, jos jotain sattuu? Se kattaa kolari- ja varkausvahingot. Entä jos tarvitsen laajemman vakuutuksen? Voimme tarjota lisävakuutuksen pienellä maksulla. Kuinka suuri on vuokrauksen takuumaksu? Takuumaksu on 300 €. Maksetaan kortilla. Milloin saan takuumaksun takaisin? Saat sen takaisin, kun auto palautetaan hyvässä kunnossa. Kuinka paljon polttoainetta autossa on aluksi? Auto on tankattu täyteen lähtiessäsi. Pitääkö auto palauttaa myös tankki täynnä? Kyllä. Palautathan täyteen tankattuna. Entä jos unohdan tankata? Silloin veloitamme polttoaineesta lisämaksun. Voinko ajaa rajattomasti kilometrejä? Kilometrejä saa ajaa 500 päivässä. Mitä jos ajan enemmän kuin sallittu määrä? Ylimenevistä kilometreistä velotetaan 20 senttiä per km. Voiko mukana olla toinen kuljettaja? Kyllä, lisäkuljettaja maksaa 10 € päivältä. Pitääkö lisäkuljettajan myös näyttää ajokortti? Kyllä, kaikkien kuljettajien täytyy esittää ajokortti. Mihin aikaa auto pitää palauttaa? Auto pitää palauttaa viimeistään kello 18:00. Voiko palautusaikaa joustaa, jos juna on myöhässä? Jos ilmoitat etukäteen, voidaan usein sopia joustosta. Onko palautus mahdollista toisessa kaupungissa? Kyllä, mutta siitä tulee lisämaksu riippuen kaupunkien välisestä etäisyydestä. Tiedätkö, mikä on suosituin vuokra-auto Suomessa? Toyota Yaris on suosittu. Se on taloudellinen ja luotettava. Hyvä tietää. Voiko auton varata verkossa? Kyllä. Sivultamme www.autovuokraamo.fi onnistuu helposti. Kiitos paljon avusta ja selkeistä tiedoista. Ole hyvä. Mukavaa matkaa ja turvallista ajoa. Hei Jari, miten menee uudessa työssäsi eläintarhassa? Hei Anna. Kiitos. Hyvin menee. Olen ollut täällä viikon. Onko työ ollut kiinnostavaa tähän mennessä? Kyllä. Täällä on paljon erikoisia eläimiä. Mitä eläimiä hoidat nykyään? Hoidan apinoita ja kameleita tällä viikolla. Wow, kuulostaa hauskalta. Ovatko apinat vilkkaita? Todella vilkkaita. Ne tykkäävät leikkiä joka päivä. Oletko oppinut uutta eläimistä? Kyllä. Esimerkiksi kamelit voivat juoda 100 litraa vettä. En tiennytkään tuota. Onko työ rankkaa? Välillä, mutta se on silti mukavaa ja palkitsevaa. Oletko ehtinyt jo tavata kaikki eläintarhan eläimet? En vielä. Täytyy nähdä leijonat ensi viikolla. Leijonat ovat varmasti vaikuttavia. Onko niillä nimet? On. Niiden nimet ovat Leo ja Kaisa. Hauskaa. Hoidatko eläimiä yksin vai tiimissä? Meillä on pieni tiimi, 4 ihmistä. Yhteistyö toimii hyvin. Mikä on lempieläimesi eläintarhassa? Ehkä pingviinit. Niiden käytös on tosi hauskaa. Pingviinit rakastavat kylmää, eikö?
Kyllä, niiden allas pidetään viileänä koko ajan. Oletko ruokkinut niitä jo? Olen. Pingviinit syövät tuoretta kalaa aamuisin. Miltä eläintarhan aamut näyttävät? Aamulla on rauhallista. Vain eläinten ääniä kuuluu. Jännittävää. Onko eläintarhassa paljon kävijöitä? Kesällä tulee paljon lapsiperheitä katsomaan eläimiä. Pääseekö eläimiä katsomaan läheltä? Jotkut eläimet voi nähdä läheltä, toiset vain kauempaa. Mitä sääntöjä teillä on eläinten kanssa? Niitä ei saa ruokkia itse ja häkkeihin ei saa mennä. Kuulostaa järkevältä. Onko eläintarhassa tapahtumia? Joo, on eläinten ruokintaesityksiä joka viikonloppu. Voiko lapsi osallistua niihin? Kyllä, lapset voivat kysyä hoitajilta eläimistä. Kiitos, että kerroit. Ehkä tulen käymään ensi viikolla. Tervetuloa! Voin näyttää sinulle kaikki eläimet. Hei, minulla on nuha ja kurkku kipeä. Voitteko suositella lääkettä flunssaan? Hei, totta kai, voin auttaa. Onko sinulla myös kuumetta? Ei se ole kovin korkea, vain hieman lämmennyt. Hyvä tietää. Onko sinulla allergioita lääkkeille? Ei, minulla ei ole allergioita. Suosittelen tätä nenäsuihketta ja särkylääkettä. Onko näillä lääkkeillä sivuvaikutuksia? Nenäsuihke voi joskus kuivattaa nenän limakalvoja. Särkylääke voi ärsyttää vatsaa, erityisesti tyhjää vatsaa. Kuinka usein voin käyttää niitä päivässä? Nenäsuihketta voi käyttää 2 kertaa päivässä. Särkylääkettä voi ottaa enintään 3 kertaa päivässä. Kuinka kauan voin käyttää näitä lääkkeitä? Nenäsuihketta korkeintaan viikon ajan. Särkylääkettä käytetään vain tarvittaessa. Voinko ottaa molempia lääkkeitä samaan aikaan? Kyllä, voit käyttää niitä yhdessä. Ei haitallisia yhteisvaikutuksia. Onko näistä lääkkeistä saatavilla edullisempaa vaihtoehtoa? Kyllä, tässä on geneerinen versio särkylääkkeestä. Toimiiko se yhtä hyvin kuin merkkivalmiste? Kyllä, vaikuttava aine on sama molemmissa. Hyvä tietää. Saanko näistä lääkkeistä Kela-korvausta? Näistä itsehoitolääkkeistä ei tule Kela-korvausta valitettavasti. Selvä. Ymmärrän. Onko muita vinkkejä flunssan hoitoon? Muista levätä hyvin ja juoda paljon vettä. Monet suomalaiset juovat kuumaa mustaviinimarjamehua. Kuulostaa hyvältä. Voinko jatkaa töissä käymistä? Jos olo on huono, suosittelisin lepäämään kotona. Flunssa tarttuu helposti, joten varovaisuutta. Kiitos paljon avusta ja neuvoista. Ole hyvä. Paranemista ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Hyvää huomenta. Tervetuloa haastatteluun. Hyvää huomenta. Kiitos kutsusta. Voitko kertoa itsestäsi lyhyesti? Olen Anna ja asun Espoossa. Olen valmistunut kauppatieteistä. Miksi hait tätä työpaikkaa? Haluan kehittää taitojani talousalalla. Yrityksenne vaikuttaa erittäin mielenkiintoiselta. Onko sinulla
aikaisempaa työkokemusta? Kyllä, olen työskennellyt asiakaspalvelussa 2 vuotta. Mitä pidit eniten siinä työssä? Pidän ihmisistä ja ongelmien ratkaisusta. Meillä on kansainvälinen tiimi. Puhutko muita kieliä? Puhun suomea, englantia ja ruotsia. Ruotsi on Suomessa toinen virallinen kieli. Kyllä, opin ruotsia jo koulussa. Millaisia vahvuuksia sinulla on? Olen järjestelmällinen ja tarkka työssäni. Tulen hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Entä onko sinulla vielä kehittämisen kohteita? Haluan oppia lisää projektin hallinnasta. Meillä on mahdollisuus koulutuksiin täällä. Se kuulostaa hienolta. Kehittyminen on tärkeää. Miten toimit kiireellisissä tilanteissa? Pysyn rauhallisena ja keskityn tehtävään. Harrastatko jotakin vapaa-ajalla? Tykkään lenkkeillä metsässä ja lukee kirjoja. Luonto on suomalaisille tärkeä asia. Kyllä, luonnollisessa rentoudun parhaiten. Onko sinulla jotain kysyttävää meistä? Millainen työilmapiiri teillä on? Meillä on avoin ja kannustava ilmapiiri. Kiitos paljon haastattelusta ja tiedoista. Kiitos itsellesi. Otamme sinuun pian yhteyttä. Hei, voisitko auttaa minua tekemään kukkakimpun? Hei, totta kai. Mihin tilaisuuteen kimppu tulee? Tarvitsen sen syntymäpäivälahjaksi ystävälleni. Kuinka ihanaa. Onko ystäväsi nainen vai mies? Hänen nimensä on Lauro ja hän on nainen. Onko sinulla jokin väri, josta Laura pitää? Hän rakastaa keltaista ja valkoista. Mikä on budjettisi kimpulle? Olisiko noin 25 € sopiva? Tietenkin, sillä saa kauniin kimpun. Pidätkö enemmän suurista vai pienistä kukista? Pienet kukat ovat mielestäni kauniita ja herkkiä. Tällä hetkellä sesongissa ovat tulppaanit ja narsissit. Hyvä tietää. Kuinka kauan nämä kukat kestävät kotona? Ne kestävät yleensä noin viikon, jos hoitaa hyvin. Miten kimppua hoidetaan parhaiten? Pidä vesi puhtaana ja vaihda se joka toinen päivä. Leikkaa varret viistoon ennen maljakkoon laittoa. Kiitos vinkkeistä. Voinko kuljettaa kimpun bussissa? Kyllä, teen kimpusta sellaisen, että se kestää matkan. Käärin kukat paperiin, se suojaa hyvin. Hyvä idea. Milloin saan kimppuni valmiiksi? Valmistan sen noin 10 minuutissa. Minulla ei ole kiirettä. Ihailen kukkia sillä aikaa. Tiesitkö, että Suomessa vietetään kukkaistyttöpäivää? En tiennyt. Milloin sitä juhlistetaan? Yleensä heinäkuussa. Eri kaupungeissa. Kesäsin. Kuulostaa hauskalta. Onko perinteisiä kukkia sillä? Usein käytetään luonnon kukkia ja värikkäitä kimppuja. Rakastan luonnon kukkia. Ne tuovat kesän mieleen. Nyt kimppu on valmis. Haluatko nähdä sen? Kyllä, mielelläni. Näyttää todella kauniilta. Olen iloinen, että pidät siitä. Hyvää juhlapäivää Lauralla. Kiitos paljon avustasta. Hyvää päivänjatkoa. Hei, minulla on ongelma autoni kanssa. Hei,
Mikä autossa tarkalleen ottaen on vikana? Kuuluu outo ääni, kun ajaa hitaasti. Se kuulostaa vähän kuin kolina. Ymmärrän. Milloin huomasit tämän äänen? Eilen illalla, kun ajoin kotiin Espoosta. Onko ääni jatkuva vai tuleeko se vain joskus? Se kuuluu etenkin kääntyessä oikealle. Okei. Voinko kokeilla autoa hetken? Totta kai, tässä ovat avaimet. Kiitos. Palaan pian testin jälkeen. Nyt kuulenkin. Kolina tulee eturenkaasta. Onko se vaarallista? Voinko ajaa normaalisti? Suosittelen olla varovainen. Ehkä rengaslaakeri. Kuinka paljon korjaus maksaa suunnilleen? Arvioisin noin 200–300 euroa, riippuu osista. Kuinka kauan korjaus kestää? Se vie ehkä 1 päivän. Voimme aloittaa heti. Tarvitsetko auton koko päiväksi? Kyllä. Haluan tarkistaa myös jarrut varmuuden vuoksi. Onko tämä vika yleinen Suomessa? Kyllä. Etenkin talvisin, kun tiet ovat huonossa kunnossa. Saisinko varmistuksen työlle kirjallisesti? Totta kai. Saat kirjallisen takuun ja kuitin. Sisältyykö hintaan myös verot? Kyllä. Hinta sisältää kaikki verot ja työt. Voinko saada sijaisauton korjauksen ajaksi? Kyllä. Voimme järjestää pienen sijaisauton sinulle. Kiitos paljon avusta. Olen vähän hermostunut tästä. Ei hätää. Tämä on yleinen huoltoasia täällä. Oletko ollut autokorjaamolla kauan, Jari? Olen työskennellyt täällä 15 vuotta. Hyvä tietää. Kiitos, Jari. Odotan soittoasi. Ole hyvä. Soitan, kun auto on valmis. Hei, hyppäsit juuri kyytiin. Mihin olet matkalla? Hei, oon menossa Tampereelle ystäväni luo. Hienoa! Minäkin olen menossa lähes sinne päin. Kiitos, kun pysähdyit. On mukava matkustaa autolla. Ole hyvä. Oletko matkustanut paljon liftaamalla? Olen joskus kokeillut, etenkin kesäisin. Kesällä Suomessa on kaunista ajaa läpi maaseudun. Niin on. Maisemat ovat vihreitä ja rauhallisia. Muuten olen Saara. Miten sinua kutsutaan? Hauska tavata, Saara. Ole Jari. Mukava tutustua, Jari. Asutko lähellä Tamperetta? Asun Hämeenlinnan lähellä. Käyn Tampereella usein. Ai jaa. Onko sinulla siellä perhettä vai töitä? Vaimoni työskentelee siellä, joten käyn usein. Se on kätevää. Minun perheeni asuu Turussa. Turku on kaunis kaupunki ja vanha pääkaupunkimme. Tykkään Turusta. Siellä on meri ja paljon historiaa. Oletko käynyt Turun linnassa? Se on mielenkiintoinen. Olen. Siellä on oppaita, jotka kertovat linnan tarinoita. Minä taas rakastan käydä museoissa, kun on aikaa. Mitä teet vapaa-ajallasi, Jari? Pidän kalastuksesta ja lenkkeilystä järven rannalla. Kuulostaa rentouttavalta. Itse harrastan valokuvausta. Valokuvaus on hieno harrastus. Otatko paljon kuvia nyt? Otan aina matkalla maisemakuvia, varsinkin auringonlaskusta.
Suomen järvet auringonlaskussa ovat uskomattomia. Onko sinulla lapsia, Jari? Kyllä, minulla on 2 tytärtä, 10- ja 13-vuotiaat. Varmasti mukavaa. Käyttäkö yhdessä retkillä? Kyllä, käymme metsässä ja grillaamme makkaraa usein. Suomalaiset rakastavat makkaraa. Itsekin pidän siitä. Makkara ja nuotio kuuluvat kesään Suomessa. Niinpä. Kiitos vielä kyydistä. Matka sujuu nopeasti. No ole hyvä vai. On mukavaa saada matkaseuraa. Hei, voitko auttaa minua kannettavan kanssa? Hei, totta kai auta mielelläni. Mitä etsit? Tarvitsen uuden kannettavan työhön ja opiskeluun. Ymmärrän. Käytätkö sitä usein kotona vai matkalla? Useimmiten kotona, mutta myös kirjastossa joskus. Minkä kokoista näyttöä haluaisit käyttää? Ehkä 15 tuumaa olisi hyvä. Se ei ole liian iso. Hyvä valinta. 15 tuuman mallit ovat todella suosittuja. Onko niissä hyvä akku? Tarvitsen pitkän akun keston. Tässä mallissa akku kestää jopa 10 tuntia. Kuulostaa hyvältä. Paljonko siinä on muistia? Tässä on 8 gigatavua RAM-muistia. Se riittää hyvin peruskäyttöön ja kevyeen työskentelyyn. Haluaisin myös paljon tallennustilaa. Onko SSD? Kyllä, tässä on 512 gigatavun SSD-levy. Entä hinta? Onko tämä kallis kannettava? Tämä maksaa 899 €. Se on hyvä hinta-laatusuhde. Onko teillä mitään alennuksia opiskelijoille? Kyllä, opiskelija saa 10% alennuksen kassalla. Hyvä tietää. Kiitos. Onko siinä pitkä takuu? Takuuta on 2 vuotta. Se kattaa useimmat viat. Jos tietokone hajoaa, voinko tuoda sen tänne korjaukseen? Kyllä, voit tuoda sen meille. Meillä on oma huolto. Onko helppo löytää varaosia, jos jotain pitää vaihtaa? Yleisimpiä osia on hyvin saatavilla Suomesta. Oletko itse käyttänyt tällaista koretta? Kyllä, käytän samanlaista työssäni joka päivä. Opiskelu Suomessa on varmasti helpompaa hyvällä koneella. Kyllä, useimmat opiskelijat käyttävät kannettavaa. Tiesitkö, että Suomessa on paljon IT-yrityksiä? Totta. Nokia on suomalainen, eikö niin? Kyllä, Nokia on kuuluisa suomalainen teknologiafirma. Kiitos paljon avusta ja tiedoista. Ole hyvä. Kysy, jos tarvitset lisää apua. Hei Anna, löysin tämän kissan tien varrella tänään. Voi miten söpö se on. Oliko se yksin kadulla? Kyllä, se näytti eksyneeltä ja oli vähän peloissa. Annoitko sille jo ruokaa ja vettä? Annoin. Se söi paljon ja joi paljonkin. Hyvä niin. Onko sillä kaulapantaa tai mikrosirua? Ei ollut kaulapantaa eikä mikrosirua ainakaan näkyvissä. Pelkään, että se on kuditon kissa. Mietitkö, pidätkö sen vai vietkö eläinsuojeluun? Ajattelin niin. En tiedä, pärjäänkö kissan kanssa. Oletko aiemmin omistanut lemmikkiä? En koskaan, mutta pidän kissoista kyllä.
Kissat tarvitsevat seuraa ja leikkiä joka päivä. Tiedän, ja pitää myös viedä eläinlääkäriin. Espoossa on hyvä eläinsuojelukeskus, tiedätkö? En vielä tiedä, mutta voin etsiä tietoa netistä. Jos viet sen sinne, kissa saa varmasti hyvän kodin. Mutta pelkään, että se voi jäädä kauan odottamaan. Monet suomalaiset adoptoivat kissoja keväällä. Keväällä on paljon kodittomia pentuja Suomessa. Toisaalta minulla olisi aikaa hoitaa sitä nyt. Voit kokeilla pitää sitä muutaman päivän. Jos et selviä, voit vielä viedä sen suojeluun. Hyvä idea. Voisin ostaa sille kissan hiekan ja ruokaa. Kissat rakastavat myös pahvilaatikoita ja leluja. Minulla taitaa olla vanha pahvilaatikko kaapissa. Kokeile tehdä pieni pesä sille sinne. Taidan nimetä sen Lumiksi, koska se on niin valkoinen. Lumi on kaunis nimi kissalle. Kiitos ideasta ja avusta, Anna. Ei kestä. Kerro minulle myöhemmin, miten teille käy. Lupaan. Ehkä Lumi on jo kohta osa perhettäni. Kissat tuovat kotiin paljon iloa ja lämpöä. Toivon niin. Katsotaan, miten meidän käy. Moi Juhani, tää olohuone tuo mieleen muistoja. Niinpä, Laura. Täällä olemme aina käyneet mummon luona. Muistatko, kun lapsena pelasimme tuossa matolla? Totta kai. Ja mummo toi meille aina Karjalan pierakoita. Ne olivat niin hyviä, erityisesti iltateen kanssa. Mummo teki maailman parasta pullaa myös. Muista, miten hän nautti leipomisesta kanssamme. Hän kertoi aina tarinoita vanhoista ajoista. Kyllä, opin paljon suvun historiasta hänen kauttaan. Katso tuota valokuvaa. Tuossa on mummo nuorena. Hän oli niin kaunis. Näytät häneltä, tiedätkö? Kiitos, Laura. Mummo oli meille hyvin tärkeä. Tunnetko vielä hänen hajuvetensä hajun täällä? Kyllä, se muistuttaa minua joulusta täällä. Joka joulu mummo teki meille riisipuuroa. Se oli meidän perinteemme. Suomessa riisipuuro on yleinen juhlaruoka. Miten mummo aina muisti meidän lempilaulumme? Hän lauloi aina vanhoja suomalaisia kansanlauluja. Opetan niistä omille lapsilleni joskus. Se on hieno ajatus. Säilytämme perinnettä. Katso, mummon villasukat sohvalla. Hän teki ne itse. Suomalaisten tapa on kutoa villasukat itse. Se on lämmin tapa. Kun oli surullinen, niin mummo halas aina ja rauhoitti. Minäkin sain aina turvaa häneltä. Ikävä tulee. Mutta meillä on paljon hyviä muistoja hänestä. Se auttaa. Voimme kertoa lapsillekin. Pidetään nämä tavarat muistona mummosta. Hyvä ajatus. Nämä kaikki kertovat hänen tarinaansa. Vieläkö haluat katsoa vanhoja valokuvia yhdessä? Joo, katsotaan. Se tekee hyvää sydämelle. Kiitos, että juttelit kanssani. Onneksi on perhe. Totta. Me olemme nyt lähempänä kuin koskaan.